renessanssi ja sitten barokki, että koko se muutos, mikä tapahtui, perspektiivin muutos, olemisen muutos, ihmisyyden muutos. Että jollakin tavalla se hetki musta kättelee tai peilaa tätä hetkeä, missä nyt ollaan, eli joku isompi muutos meissä. Tämä tuotanto tulee olemaan aivan uudenlainen tulokulma Monteverdin madrigaaleihin, joista osa on alun perin tarkoitettu näyttämölle. Osa on konserttimadrigaalia, mutta Monteverdillä aina siinä on läsnä musiikissa liike, näyttämö. Se hengityksen dynamiikka ja erilaiset hengitykset on hirveän helppo ajatella myös tanssiksi ja tanssin liikkeeksi. Semmoiseksi ikään kuin jonkinlaiseksi liikkeen aalloksi. Yhteinen hengityksen maailma tekee Monteverdista ja varsinkin Teron liikekielen yhdistämisestä jotenkin kauhean antoisaa.